Mikä täällä? Mikä mies täällä? Herätystä hyvää mies. Herää sinä, mikä mies täällä? Mikä? No, täällä on joulupukki. Ai joo, no niinpä, joulupukkihan se. Ja peräsmies. No peräsmies se minä. No miten se peräs on sinne joutunut? No minä tässä kun minä olen näiden Peero MM-kisojen virallinen suojelija, niin mä ajattelin, että suojellaan nyt jo heti koko talvi. No sä oot sitten tunnollinen. Maksaako se kukkaan mitään palasta? Kunhan pari pukkia plutonnia saa, niin kyllä sillä pärjää. Aha. No niin, hyvä näin. Mutta no kuulet, että täällä olisi joku uudet kisat tulossa. Joo, no kuten sanottua, niin viime vuonnahan oli ne massiiviset SM-kisat täällä yhdellä putkella. Joko aloitat? Mut ensi kesänä onkin sitten jo heinäkuussa tämä MM-kisat ja siinä on semmoinen joukkueputki, että pääsee vähän isommalla porukalla pärryttelemään ja ympäri maailmaa. No niin, eli pukilla ja tontulla on yhtäläinen, voi ottaa joukkuekissa mukaan. Kyllä voitte, ei muuta kuin sinne vaan torttua vääntämään. No anteeksi. No joo, otapas nyt kiintinä näin. Pukkikin muistaa tommoset torttujutut kyllä joo. No niin, kyllähän se muistaa. Aivan. Mutta pukki haluaisi nähdä se putke. No. Vai pistetäänkö se pakettiin? Ei, nyt pidetään paketissa, mutta otetaan vielä lähdetäänpä tuonne. Lähdetään sinne, me siihen etuperässä. No niin. Pukki on hyvä ja tulee tänne, elikkä pukki tulee niinku putkelle, kun pukki putkelle. Ei oo rekeä, mutta istu siihen, eikä petteriäkään. Oi! Elikkä tähän sitä sitten istuttaa ja tämä kun on joukkuekisa, niin se tarkoittaa sitä, että on kolmihenkinen joukkue, josta yksi on varalla ja kaksi istuu putkella ja sitten katsotaan miten kovat desipelit lähtee. Sama tuleeko tuhnut yhtä aikaa vai eri aikaa, mutta se desipelimäärä ratkaisee. Eli tässä on semmoinen tiimihomma nyt, kyllä. Että sehän on kimpassa mukavampi piereskellä, näinkö se on? No se on semmoista porukkapiireskelyä vähän. Ja kaverille kanssa eikö? Joo, ja se kolmas voi kerätä voimia, se voi vaikka käydä tyhjentämässä suolta. Joo, just eli tää on tämmönen niinku suomeksi sanottuna riukumalli. Kyllä. Kyllä. No tämähän on tukevan tuntoinen ja tässä on niinku ois reessä, niin pukilla tulee ihan semmonen kotoinen olotila tässä. Mitä sä luulet ensi kesästä minkälaisia paukkuja sieltä tulee? Nosta joo. Varmaan hyviä paukkuja tulee ja meillä on se, että tulee aika äkkiä, nimittäin ainakin allekirjoittanut pakarat on vähän kohmeessa, on nimittäin aika kylmä tämä penkki, mutta kesällä varmaan tilanne on toinen, nähdään lämpiä. Joo, ja se kun katsotaan, sanotaanko näin, että kun tungosta putkella, niin sehän rupeaa niinku, sehän sanotaanko näin, että tässä on ihan räjähdysvaara sitten, että tämmöisiä avotulia ei kylläkään kesällä pitää, vai meinaatko, että olisi? No en minä kyllä mielellään semmoista tekisi. Sehän on vaarallista touhua. Näin on. Minä kyllä mielellään semmoista tekisi. Sehän on vaarallista touhua. Näin on. Se pieru, kun sehän on se kaasua ja kaasutta aina tykkää, että sehän saattaa räjähtää. Näinhän se on. Kyllä. Mutta niin sanomatta parasti pukki kiittää peräsmiestä tästä neuvoista ja kysyy vielä yhden hyvän kysymyksen, että pistetäänkö tää pakettiin vai mitä tämän kanssa tehdään? En mä tiedä. Katsotaan mitä tälle tekisi. Jotta tälle voisi tehdä. Ja tehdäänkö tähän ja annetaan laiskessa ja lähdetään kotiin? Näin se on. Minä menen jatkaa uniin. No mies siihen urakka ja mä lähdin korvatuntumaan. Selvä, palataan. Ja